Tärkeää. Oh my god! Kuvas nyt vähän ei voi housia. Oh my god, me ollaan täällä. Mikä on MPsi tästä? Mun MP on niin vitu hieno, vaan niinku... Oh my god. Nyt lipun vaihtoa. Mä en kestä oikeesti tossa. Oh my god. Me ollaan täällä. Pitää käydä narikas. Koska tulee muuten liian kuumaa, mutta reaali. Ai saa. That's my ponytail! No. Oikeastaan kone on nyt jo niinku maailman upein paikka, missä mä oon käynyt. Mä oon vasta ovella. Mä oon vasta ovella. Oh my god. Mut jes. Meidän pitää mennä sinne Dekun luokse. Mä en tiedä näkyykö se. Dekun luokse viemään takki. Että me ei kuolla kuumuuteen täällä sisällä, mutta... That's oikeesti. I love. Mä pakko etsiä sitä, niin mä tarvitsen joku avarin Oh my god. Onko perupeli? Mä hyppelin. Vai vähän. Miten kun Namikoliksa olisi täällä? Ehkä se on. Oh my god, oikeesti tää on maailman paras paikka. Ei täällä Hypekon alue. Oh my god. Hän on kuollut. Tervetuloa mun YouTubeen. Olet kuollut. Oletko tupea? Todennäköisesti joo. Mua pyörittää oksettaa, mulla on huono olla. Kannattiko tanssia? Kannattaa. Kun ei ole juotavaa. Mä oon yhden huikan vettä koko päivänä, mä en oo syöttänyt yhtään mitään ja energiajuomaa. Fiksu. En oo sun ruokaa. Vaikka saadaan. Mun päähän sattuu tää perukki. Tää on ollut mun päässä niinku 7 asti. Oikeesti mun sattuu päähän niin paljon. Ja mä ostin tillejä. Look at my tillis. Mä ostin tämmösen tillin. Very handsome. Sit mä ostin tämmösen puhelin charmitillin. Siinä on vielä toi muovi. Ja sit mä ostin Ivanin ja Tillin. Jei. Oikeesti mun pää. Mä löysin se infosta siis, oh my god, mä aloin itkeä, joku näin kysyi, onks mun kaikki hyvin, mä vaan aloin itkemään, sanoin, että mä hävitin mun printin. Sit se vaan, hei, minä katso infosta, että se auttoi. Sit mä vaan, multa hävisi printti valkoiskirjekuoressa. Sit mä näytin ne kuvaa, sit ne antaa mulle. Mä tärisen oikeesti. Ja mun päähän sattuu.